Sekavat uutiset. Sekavat uutiset. Hyvää iltaa. Tervetuloa sekavien uutisten pariin. Hyvää iltaa myös minun puolestani. Minä olen toimittaja Tuovinen ja tässä vieressäni on aina yhtä viehättävä Huvikukka Media. Kiitoksia. Odotanne jo innolla Tian Alkatia-lähetyksiä. Tapamme käsitellä vakavia aiheita saattaa aiheuttaa ärtymystä joissakin katselijoissa. Pyydänne anteeksi teidän puolestanne jo etukäteen. Nyt voitte myös ottaa osaa tuleviin uutislähetyksiin. Lähettäkää neille ideoita, joista haluatte meidän kertovan. Tehdään sekavista uutisista kaikkien yhteinen kanava. Nähdään Tian, rakkaat katsojat. Muistakaa pysyä sekavina. Hyvää illanjatkoa. Oikein hyvää.